Petteri Bergman, kommentit pelistä. No ei, kaveri oli tänään selkeästi parempi ja koko ottelusarjassa 3-1 ottelusarjat heille, niin eihän siinä mitään, SPV jatkoa ja meikäläiset kesälomille. Tosiaan kausi on erän osalta paketissa. Minkälainen maku kaudesta jäi? No 4 viimeistä kautta on päättynyt mitaleihin ja nyt tietysti tässä vaiheessa pihalle ja tietysti Eurooppa-kapeissa siellä karsinoissa tiputtiin arvonnan kautta ja sen jälkeen tämä kappi vielä SPVlle hävittiin välierissä. Että kaikin puolin kausi on ollut tosi raskas ja rikkonainen ja näin, mutta no asioita, mitä kanssa pitää elää ja tässä kohtaa pystyttiin tähän ja nyt rauhassa sitten ehkä syvällisemmän pohdinnan paikkaan myöhemmin ja mietitään sitten, että mitä tapahtui ja mitä tehtiin oikein ja mitä tehtiin kenties voidaan tehdä ensi kerran paremmin ja näin poispäin. Että nyt on vähän happea ja sitten taas mietitään mitä jatketaan.